Moi! Mä oon tällä hetkellä Ranskassa, täällä Mont Blancin juurella. Ja mä aion nyt kävellä Tour du Mont Blanc -kierroksen. Toi Tour du Mont Blanc eli TMB on noin 170 kilsaa pitkä vaellusreitti, joka kulkee Ranskan, Italian ja Sveitsin alueilla. Ja se kiertää sen koko Mont Blancin vuoristomassiivin. Nousumetrejä tässä tulee 10 000 yhteensä tämän koko reissun aikana. Ja mä oon varannut tähän nyt 11 päivää. Mä tosiaankin telttailen tämän koko reissun, eli täällä on mahdollista ja moni tekeekin silleen, että ne yöpyy noissa tuvissa tai semmoisissa vuoristomökeissä, niin mä menen tällainen budjettitaktiikalla, että mulla on teltta ja noi telttailusäännöt on vähän erilaisia joka maassa. Pääasiallisesti telttailu ei ole sallittua ihan missä tahansa tällä reitillä. Että niitä on muutamia sellaisia telttapaikkoja, mihin saa vapaasti pystyttää ja sitten joidenkin noiden vuoristomökkien pihassa saattaa olla telttapaikkoja ja sitten saattaa olla leirintäalueita. Tour du Mont Blanc lähtee täältä Ranskasta Le Houche-nimisestä paikasta ja sinne pääsee parhaiten Chamonixsta, jonne pääsee sitten Genevasta. Eli mä tulin eilen Genevasta Chamonixin ja siellä yövyin leirintäalueella. Ja nyt tänään lähdin sitten ensimmäisenä leirintäalueelta. Olin hereillä ja lähdin liikenteeseen, eli mä oon herännyt siis 4. Nimittäin täällä on pikkusen semmonen tilanne, että nyt on täydellinen sää, mutta 11 aikaan on luvattu sadetta ja ukkosta. Niin kello on nyt 6:30. Mä oon tässä ihan hyvissä ajoin lähdössä niin kun aloittamaan tätä reittiä, niin mä ehkä pääsen sitten sateeseen mennessä johonkin suojaan. Ja tää ei tosiaan ole mikään erämaavaellus, vaan tää on semmonen, että täällä mennään pikkusten kylien läpi koko ajan ja sitten välillä ollaan tuolla vuoristossa. Niin täällä ei tarvii kantaa kaikkea ruokaa mukana koko tän reissun ajan, vaan täällä pystyy käymään kaupassa välissä ja jopa syömään ravintolassa. Mitä aion kyllä tehdä, koska me ollaan menossa Italiaan, niin mun täytyy syödä pizzaa. Mutta on todella innoissani tästä. Tää pälkähti mun mieleen varmaan tuossa talvella. Siitä lähtien olen odottanut tätä, mutta en ole ihan hirveästi suunnitellut. Eli mä en ollut esimerkiksi ladannut mitään karttaa, kun mä tulin tänne. Mutta sitten mä tapasin tuolla leirintäalueella semmoiset saksalaisen pariskunnan, jotka ihanasti lähetti mulle niiden koko kartan merkintöineen. Eli nyt mä voin vaan täällä kulkea niiden siivellä. Musta tuntuu, että tästä tulee aika hieno reissu, joten tervetuloa mukaan! Nyt ollaan 1600 metrin korkeudessa tällä hetkellä. Toi, mistä me lähdettiin, Le Houche, taisi olla jossain 1000. Tästä kohtaa pitäisi olla 20 minsaa seuraavalle pikkukylälle. Siellä täytän vesipullon, jos löydän jostain vesipistettä ja saa nähdä, miten se ukkosen kanssa käy. Ainakin noiden aika-arvioiden mukaan, mitä täällä näkyy, niin mä olisin Miage-paikassa silloin 11. Ja siellä on niinku sellainen refugio, niin mä voisin varmaan siellä sitten olla sateensuojassa. Täällä on tosiaan näitä hiihtohissejä siis aika paljolti. Ei on nyt käytössä noin. Täällä menee joku juna. Mitä ihmettä? Nyt me ollaan tämmöisessä paikassa kuin Col de Vosa. Täällä on juna-asema, vessa ja tommonen hotelli. Mun rinkan kokoa ja painoa on täällä taas kyselty. Niin täällähän on monilla ihmisillä pelkät semmoset ihan pikkureput, koska ne on niissä refugioissa yötä.
Tai monilla on vaan päiväreppu, jos ne on vaikka polkujuoksijoita. Mutta mulla on täällä kaikki romppeet, teltat sun muut, vaikka yritin pakata mahdollisimman vähän, niin rinkan painoksi tuli 16 kiloa ilman vettä. Ja siinä oli jonkun verran ruokaa. Eli ehkä 15 kiloa ilman ruokaa, ilman vettä. Vous allez voir le gros avantage des balles. No niin, eli nyt me oltais menossa tonne Chalets de Miage. Sinne on tästä 3 tuntia. Siellä voisi syödä jotain. Toi alkumatka oli aikamoista nousua. Oikeastaan koko matka melkeinpä oli ylämäkeä. Täällä joutuu melkein jonossa menee. Sain ton porukan kiinni. Ça sent mauvais, je sais. J'étais pas là pour acheter le fer. Ei hitsi, nää on upeita! Täällä on todellakin koko ajan aivan täydelliset maisemat. Huhhuh. Tulin vahingossa tätä väärää reittiä. Tuolla alhaalla olisi mennyt se oikea polku, mutta ei se mitään, täällä oli paremmat maisemat. Täällä on käynnissä polkujuoksukilpailu. Se on ilmeisesti vaan tällä osuudella, että se ei ole onneksi tämän koko Tour du Mont Blancin, mutta täällä on kyllä näitä juoksijoita ihan joka paikassa. Rupes sataa aivan kaatamalla tossa matkalla ja siitä syystä en kuvannutkaan sitä, mutta mä siis kävelin tuolta alas tota rinnettä. Tässä on tällainen bivouac-paikka. Alue, missä on sallittua telttailla ilmatteeksi ja mä ajattelin jäädä tähän, koska mä rupean olemaan jo niin poikki. Onhan tässä kuitenkin jo varmaan 7 tuntia tuli siinä käveltyä. Se nyt ei ole vielä mikään päivä eikä mikään, että tavallaan tässä voisi vielä vedellä jonnekin, mutta tää on niin kiva paikka siis. Kattokaa nyt tätä maisemaa. Ja jos mä tästä lähtisin, niin mulla tulisi sellainen kylä vastaan ja sit mun pitäisi siitä vielä jatkaa, että tästä olisi vielä niinku semisti matkaa sitten. Muutama tunti varmaan niin seuraavalle telttapaikalle. Tämmönen lounas sitten. Löysin tuolta supermarketista tämmösen pakkauksen pastaa, joka on ihan tällaista sikaohutta. Eli sitä tarvii keittää vaan 2 minuuttia, niin sehän on hyvä tähän. Mua koko ajan kuumottaa, että ajaaks tästä joku vartiostoauto ohi, kun periaatteessa kai, vaikka tää onkin sallittu telttapaikka, niin täällä sais vasta 7 jälkeen illalla pystyttää teltan. Mutta eihän tota lasketa teltan pystyttämiseksi. Mä vaan kuivataan sitä telttaa tossa, kun sato, niin se oli ihan märkä. Mun täytyisi keksiä joku systeemi, että miten mä pystyisin syömään
niin kuin aikaisemmin kuin 12 tuntia sen jälkeen, kun mä oon herännyt lounasta. Koska täällä ei ollut mitään paikkaa, missä mä olisin voinut ruveta kokkailemaan. Niin musta tuntuu, että sen takia mä oon niin poikki. Kun mä en oo syönyt melkein mitään, jotain patukoita. Mut huomenna mä tuun meneen pikku kylien ohi. Ostan kaupasta jotain sellaista nopeata syötävää, että mun ei tarvii niin miettiä sit matkalla. Kello on jotain 6 varmaan nytte. Ja mua väsyttää niin paljon, että mä taidan mennä vaan nukkuun. Vaikka täällä on ihana ilma. Mutta kattokaa. Voiko joku kertoa mulle, että miksi tää vesi on valkoista? Ainakin kun mä maistoin, että olisiko toi juomakelpoista, niin se maistuu vähän niin kuin jotain kiveltä. Eli varmaan siinä on vaan jotain mineraaleja. Tää on niin ihana paikka. Tuolla rinteellä menee lehmät laiduntamassa. Ne välillä käy tuolla. Hyvää huomenta. Kello on nyt jotain 5. Heräsin tossa vähän aikaa sitten ja söin just aamupalaa. Täällä on vielä aika pimeä, niin en lähde vielä liikkeelle, mutta sitten heti kun on pikkusen valosaa, niin mä lähden kävelemään ja nyt mä tässä pakkailen mun tavaroita ja lämmittelen. Japanilainen fysioterapeutti sanoi, että mun kannattaa lämmitellä mun etureisiä tällain, kun mulla oli rasitusvamma polvissa. Nyt kun ollaan täällä vuorilla, niin täytyy varoa polvia. Tää on nimittäin aika pitkä reissu. Jos mun tulee polvet kipeäksi, niin se on sitten viikko kipeillä polvilla kävelyä. Niin ainakaan eilen ei vielä tullut, niin pidetään nyt huolta. Ja sitten yksi taktiikka mulla on myös se, että mä vaan keskityn mun jokaiseen askeleen, kun mä menen varsinkin ylä- ja alamäkeä. Että mä käytän mun jalkojen lihaksia, eikä niin kuin sitä polvea siinä ponnistuksessa. Ja sitten alas tullessa niin mä käytän noita vaellussauvoja siihen, että ne tukee sitten mun askelta alaspäin. Mutta joo, päivä 2 lähtee käyntiin. Mennään vielä täyttämään vesipullot. Täällä oli semmonen hana, mistä tulee jatkuvalla syötöllä vettä. Tuolla rupes muutkin telttailijat heräileen pikkuhiljaa. Täällä oli 2 telttaa. Oliko täällä itse asiassa 3 telttaa mun lisäksi? Eli ihan semisti. Sitten mä luulen, että tästä päivästä tulee rankka, koska eilinenkin oli jo tosi rankka. Mutta se oli toisaalta lämmittelypäivä. Se oli vasta eka päivä. Mutta nyt ensiksi mennään tohon pikku kylään, mikä on tossa. Kyläpahaseen saavuttu. Tässä oli vessat ja roskikset. Mä ajattelin heittää roskat roskiin ja pestä nämä mun pitkät vaatteet. Niin nää ehtii ehkä kuivua tossa rinkan päällä sitten tämän päivän aikana. Täytyy vielä nämä lyhythihaiset vaatteet pestä jossain vaiheessa. Nämä on ehkä ne pahiten hikiset, mutta eiköhän tää päivä vielä mene. Ajatellaan, että ihmisiä asuu täällä. Kateellinen.
kaupassa käyty. Patonki löytyy. Nyt olisi tarkoitus jatkaa tän kylän läpi tonne päin vaan. Ja jossain kohtaa sitten mennään takaisin vuorille. Et ensin tää on nyt vähän tällaista kaupunkimaisemaa, tai siis kylämaisemaa. Ostin muutamat juustot ja tuolta juustotiskiltä ja ostin vähän lisää snackseja. Ne perusruuat mulla nyt onkin kunnossa jo, että pariksi päiväksi mulla riittää. Tänään mun tavoitteena on pysähtyä tarpeeksi juomaan vettä ja syömään. Eli toi mun eka sääntö, muista syödä, juoda ja levätä. Mutta toka sääntö on, että sit kun mennään, niin sit mennään. Eli kävellään reippahasti, koska tässä on kuitenkin pitkä matka tänään ja yleensä noin 45 minuutin - tunnin välein voi ottaa pikku vesitauon. Mutta sitten jos on jyrkkä mäki, niin sitten useammin. Wow. Vuohenjuustoa ja patonkia. Ai että. Mä ostin lisäksi 2 tämmöstä juustoa sieltä kaupasta. Hyvä. Nää oli paikallisia juustoja. Paperi on kyllä vähän turha kantaa. On aika teipata polvi. Tonne me ollaan menossa. Kun mä näin ton paikan tuolta käsin, niin mä olin, että oh. Mutta nyt ihan hyvin tää menee. Ai ettien, että Col du Bonhomme 2329 metriä. Täällä ollaan. Oi. Suorilta tähän. Nyt mä jätän pikkuhepan taakseni tonne. Voi raukka, se joutuu kantaa joidenkin ihmisten tavaroita täällä. Se oli niin kiltti. Hän antoi kaikkien rapsuttaa ja tykkäs kaikista ihmisistä tuolla. Ja täällähän on melkoiset maisemat täällä, näin.
Toi Kyrtti sanoi, että 2,5 tuntia vielä. Siis mä oon lähtenyt 12 tuntia sitten sieltä mun leiripaikalta. Eli nyt olisi jo ihan mukava päästä. Mutta tänään on kyllä ollut tosi hyvä päivä. Että vaikka onkin ollut pitkä, niin mä oon jaksanut tosi hyvin. Se varmaan johtuu siitä, että mä oon syönyt hyvin ja juonut. Koko yön pitäisi sataa kaatamalla. Okei, ilmeisesti täällä on sallittua telttailu. Tää koko porukka, tää heppaporukka rupesi nyt pystyttelemään niiden telttoja täällä. Ja noi yhdet valkovenäläiset, kehen mä tutustuin tuossa aikaisemmin, niin ne sanoi, että täällä se on sallittua. Eli kello 7 illalla 8 aamulla, oliko se, niin bivouac. Mäpäs jään kans tänne. Täällä on kunnon telttajengi nyt. Ja näin, teltta on pystyssä ennen rankkasateen alkamista. Tää on kyllä ehkä upein mesta, missä mä oon telttaillut. Mä kuulen ukkosen äänen tuolla jo. Oho, tää palaa pohjaan. En tiedä, onko se tulos tänne päin. Mä vähän pelkään ukkosta, kun se on niin kova ääni, jos se osuu just kohille. Niin mä oon tästä valmiina ampaseen tonne mökkiin sitten. No niin, nyt mä menen sisälle, koska mä menen katsoa, että olisiko tuolla mökissä jotain. Esimerkiksi pieni iltakalja. Toi ukkonen kuulostaa jo aika kovalle. Mä en oo koskaan telttaillut niin, että ois ukkonen. Vähän jännittää. Siellä se teltta vähän jäkittää. Hyvää huomenta. Pieni päivitystilanteeseen, nimittäin illalla alkoi ihan jäätävä ukkosmyrsky, jollaista mä en ollut odottanut. Ja mä odottelin täällä mökin kuistilla, että milloin se loppuu, mutta se ei vaan ikin loppunut. Niin sitten täällä oli muitakin telttailijoita. Ne oli mulle sillä, että ne on menossa nukkua tonne varastohuoneeseen, että mäkin voin tulla sinne. Niin sit mä menin sinne. Nyt täällä rupee pikkusen kirkastuun. Heppaporukka lähti jo meneen. Valkovenäläiset on menossa semmoseen risteykseen, mikä on tuossa Italian ja Ranskan rajalla. Niin mä saatan ehkä liittyä vielä niiden seuraan sitten. Tästä lähtee päivä 3, Tour du Mont Blanc. You too. Bye bye. Täällä oli saapu mukavia ruotsalaisia, jotka tarjosi mulle kaakaoa. Mutta nyt täällä on ihan aurinkoinen ilma. Niin täytetään vesipullot ja sit vaan kohti haasteita.
syön, eli tänne on tullut treenattua tuolla pohjoisessa. Nyt matka jatkuu kohti tuota laaksoa. Siellä on mökki. Ehkä syön siellä sitten lounasta. Joko ostan sieltä mökistä tai teen itse, mutta yllättävän pitkä laskeutuminen tähän väliin. Astuin jo mukavaan lehmänläjään tossa. No, nää menee pesuun sit joskus. Pikkukylään saavuttu ja nyt täällä on ilmeisesti mahdollisuus ostaa juustoa tuolta jääkaapista, niin mä aion nyt tehdä sen. Ehkä mun ei sit tarvii kokata mitään lounasta, jos mä syön tarpeeksi juustoa. Valtion rajalle. Nyt me ollaan Italiassa. Tuntuu vähän hauskalta. Olisi tarkoitus jatkaa eteenpäin tonne Italian puolelle. Tähän ne valkovenäläiset on aikanut jäädä yöksi, mutta täällä on aika kova tuuli. Tää kohta on noin 2500 metrin korkeudessa. Ja me ollaan käyty jo siinä korkeudessa tänään aikaisemmin ja tultu sieltä alas johonkin 2000 vähän päälle. Ja nyt tultiin taas ylös tästä eteenpäin. On suurin piirtein matkassa ehkä saman verran kulkua kuin mitä ollaan nyt tultu, mutta korkeuseroja ei ole niin paljon, eli se on todennäköisesti helpompaa. Kello on nyt 3:30, eli ihan ok:ssa aikataulussa mennään. Mulla on mennyt 5,5 tuntia tähän pisteeseen. Mä meinasin tuossa ylämäessä olla jo vähän toivoni menettänyt, kun tuntui niin rankalta. Mutta ai että tämmöisen etapin saavuttaminen on hienoa. Se, että mä nyt ylitin ton rajan ja pääsin alamäkeä kohti, niin tuntuu niin hyvältä. Ja jotenkin tosi hienoa, että tällainen vaan voi kävellä Ranskasta Italiaa. Myös se tieto, että tästä ton kyltin mukaan on Refugio Elisabetille, eli sinne missä noi heppaporukka aikoo olla yötä, niin 50 minuuttia. Siis vaan 50 minuuttia. Ja siitä ei ole enää paljonkaan. Siitä on 5 kilsaa siihen, missä se telttapaikka on, tai se leirintäalue. Niin. Ja siitäkin osa voi mahdollisesti mennä ehkä semmoisella bussilla, koska se on vähän niin kuin tästä reitiltä ulkona, niin siinä menee semmonen joku free shuttle bus. Se kertoo mulle se heppa-guide. Sitten kun mä pääsen hobo-campingiin, niin siellä mua odottaa suihku ja ehkä pizza. Ja nämä samat vaatteet on mulla ollut siis päällä nyt eilen ja tänään silleen, että mä en oo ottanut niitä pois siinä välissä. Ja on ne ollut myös toissapäivänäkin mun päällä silleen, että mä en oo pessyt niitä siinä välissä, mutta sentään otin ne yöksi pois siinä välissä. Eli aion myös pestä kaikki mun vaatteet. Ja huomenna on chillipäivä.
Kalveny laakso. Tasasta tietä pitkin kävelyä. Mut kohta me ollaan siellä Rifugio Elisabetissa ja sitten siitä ei ole enää kovin pitkä matka siihen ehkä bussipysäkille, josta ehkä menee bussi. Täällä tosiaankin porukka morjestaa toisiaan reitillä yleensä, niin kuin usein on tapanakin muuallakin, niin tietysti tuolla päiväreiteillä ei, mutta täällä varsinaisilla reiteillä niin täällä on vaihtunut nyt. Ensimmäinen ciao tuli tossa jo vielä Ranskan puolella, mutta nyt on sitten täällä Italian puolella on tullut vielä bonjour, on tullut ciao ja on tullut jopa hola. Pystytin telttani tämmöiselle leiritä-alueelle. Tää on ihan kiva. Täällä vuorten välissä. Tuli käveltyä pitkä matka tänään. Agendalla oli syödä, sitten käydä suihkussa ja sitten kun mä oon käynyt suihkussa niin, ja riisunut nämä vaatteet, niin pestä nämä vaatteet. Mä ajattelin, että tää on ihan tylsää, että täällä retkellä täytyy välillä olla jossain tämmöisillä leirintäalueilla, kun ei, täällä Italiassa ei saa niin kuin leiriytyä johonkin ihan mihin vaan, niin mä ajattelin, että se on ihan tyhmää täällä asuntoautojen seassa, mutta tää onkin aika kiva. Pääsee suihkuun. Okay. Hyvää päivää. Tästä tulikin aika rento päivä niin kuin oli tarkoituskin. Mutta kello on nyt 4:30 ja mä lähden kipeämään tämmöstä pikkunyppylää. Mä oon siis tullut tonne Camping Grandes Jorasses. Miten se lausutaan, en tiedä, pahoittelut. Mutta laitoin sinne teltan pystyyn ja mä tulin sinne bussilla. Eli mä nyt tänään vielä kävellyt yhtään mitään. Mä päädyin siihen, että kivempi tulla bussilla tonne, jättää painava rinkka sinne, kaikki kamppeet ja ottaa vaan tärkeimmät vesipullot ja tämmöset. Ja mä nyt kävellä tässä tämmösen pienen noin 3 tunnin verran ja sitten palata takas tonne leiriin. Täällä on nimittäin ihan upea sää ja hienot maisemat kuulemma tuolta ylhäältä, niin kiva mennä välillä päivärepun kanssakin liikenteeseen. Mä oonkin kävelemässä nyt ton kaikista lähimmän vuoren huipun päälle. Mulla oli tarkoitus kävellä sitä reittiä vähän niin kuin eteenpäin huomista varten ja tulla sit sieltä, mihin mä ikinä päädynkin, niin bussilla takas. Ja huomenna mennä bussilla sinne, mutta sit mä tajusin, kun se oli sellaista pusikkoa, että mitä mä siellä rämpimään tuolla pusikossa ihan vaan, että mä suoritan jotain reittiä. Et kun mä oon tullut tänne kuitenkin nauttimaan ja retkeilemään, niin mä haluan mieluummin mennä vuoren päälle. Joten tässä sitä ollaan vuoren päälle menossa. Ui, mitkä maisemat täältä aukenee. Hoho. Mä en olekaan ollut vielä missään vuoren päällä tällä reissulla. Tossa on kyllä noi vielä korkeammat vuoret tossa ihan vieressä. Että mä en varmaan tuu näkee, että mitä niitten takana on, mutta tonne päin näkee aika mukavasti. Mä luulin, että tuolla huipulla on ihan pikkunen tolppa, mutta siellä onkin lintu kököttämässä. Ehkä mä en mene sitä häiritsemään, mä menen tohon huipun viereen. Ei ketään muuta täällä. Oi, nyt se lähti menee. Olikohan se korppi tai joku? Ehkä mä menen varastaa huipun nyt sillä.
Tää vuori on Mont de la Saxe. Ja tää on vähän päälle 2300 metriä korkea. Mä ostin sieltä Courmayeurin kaupasta kaikenlaisia patukoita, niin nyt on snackivarasto taas täytetty. Mä lähden nyt samaa reittiä takaisin. Hieno oli ja hetket tuli käytyä, mutta se on aina tää, että tulee huipulle ja sitten on täällä vähän aikaa kiva ja sitten lähtee pois. Ja sitten se matka tänne ja pois kestää joku 2 tuntia. Ei tuolla joku ihminen. Mitä ihmettä? Joku muukin on tullut tänne. Ihmeellistä. Hyvää huomenta. Mä sain täältä tanskalaisia kavereita ja me lähdettiin niiden kanssa nyt kulkemaan kohti Sveitsiä. Me otettiin bussi tähän taas tämmöiselle trailheadille, koska muuten se olisi ollut vaan asfalttitietä pitkin kävelyä. Niin. Täällä on siis nuo kaikki bussit on ilmaisia ja täällä Italian puolella on tullut otettua tosi paljon busseja. Mutta mä en koe sitä huijaukseksi, koska mä mieluummin menen bussilla ja nautiskelen sitten näistä poluista, kun kävelen jotain asfalttitietä pitkin. Se voi olla, että vähän kilometrejä tästä reitistä on tullut nyt mentyä bussilla, mutta toisaalta mulla on tullut myös mentyä niitä variantteja, eli niitä vaihtoehtoisia reittejä, jotka välillä on pidempiä. Tänään olisi tarkoitus olla teltalla yötä semmosen mökin lähettyvillä, koska Sveitsissä noi leirintäalueet on tosi kalliita, jopa tyyliin 45 € 2 ihmiseltä, niin kuin 1 yö. Take a video. חוץ מבקתחה, שהסימון עולה שם 5 יורו. Tuolta alhaalta ollaan noustu. Ei enää paljon ihmisiä tänään polulla. Todella paljon pyöräilijöitä myös. Rajalla ollaan taas.
jännitetty jälleen, eli nyt ollaan Sveitsissä. Jännittävää. Täällä on ihanat maisemat. Tästä on enää 1 tunti siihen paikkaan, missä me voidaan olla yötä, niin otetaan ihan rennosti. Vähän tuulista on, mutta ihanaa. Le Peulille saavuttu. Täällä on tällainen vuoristomaja ja nyt me ollaan Sveitsissä, niin täällä on vähän hankalempaa taas edelleenkin toi leiriytyminen. Saatiin kuin saatiinkin kaikki teltat mahdutettua tänne sisälle. Kysyttiin vaan tosta receptionista, että voiko täällä telttailla. Se ei lukenut missään niiden nettisivuilla. Ja ne sanoo, että voi maksaa 19 € per henkilö. Eli Sveitsin hinnat, mutta tää on vähän kivempi paikka kuin se ihan tavallinen campsite. Päivä on alkanut. Lähdettiin nyt tällä porukalla. Mulla olisi tämmönen tanskalaisten porukka ja 2 amerikkalaista ja mä. Niin lähdettiin yhdessä tuolta nyt kulkemaan kohti tämän päivän pikkukylää. Siellä on leirintäalue, missä me ollaan yötä. Jo. Nej. Tää päivä taitaa olla enimmäkseen tasasta maata. Nyt ollaan mennyt varmaan vähän alle 10 kilsaa. Olisiko tässä parikymmentä kilsaa sitten käveltävää, mutta tuntuu todella helpolta ton kaiken nousun ja laskun jälkeen. var meningen, vi skulle være der. Nej. Hyvää huomenta. Täällä on ihana kirkas aamu. Me ollaan koko eilisilta kuumoteltu, että sataako tänään, ukkostaako. Nämä säätiedotukset näyttää vähän eri asioita eri laitteilla. Mutta nyt näyttää todella hyvältä. Tästä on mahdollista valita 2 eri reittiä, joko se ylös menevä tai se alas menevä. Eli vaikea tai helppo. Niin me ollaan nyt päätetty valita se vaikea ja se menee siis tonne ylös. Mä oon niin innoissani. Teltta oli ihan märkä tänä aamuna. Yöllä on satanut ja mun vaatteetkin, mitkä oli kuivamassa tossa, niin yllätys, ei ollut kuivunut. Lähdettiin nyt tällä tanskalais-amerikkalaisella porukalla kiipeämään tätä varianttireittiä. Tässä tulee olemaan 1000 metriä nousua ja yli 1000 metriä laskua, joten aika rankka päivä tiedossa, varsinkin polville. Mä oon pikkusen ruvennut toi oikea polvi reistaileen. Mä oon aika nopeita noi tanskalaiset, niin katsotaan pysyks mä niiden perässä.
It's like I put this on and like 2 seconds later I'm climbing up in the pool. Ja, bitte. Was will denn her? Hyvää huomenta. Päivä 8 on alkanut. Nukuin erittäin hyvin, varmaan parhaat yöunet kuukauteen. Oltiin tuolla leirintäalueella Trientissä ja nukuin vaan niin uskomattoman hyvin. Mä en herännyt kertaakaan koko yön aikana ja sitten herätyskello soi 6, niin en todellakaan halunnut vielä nousta, mutta mä tiesin, että meidän porukka on jo hereillä, niin nousin sitten anyways. Meillä on tänään suhteellisen easy päivä ja ollaan yötä semmosessa kylässä, jossa on ilmeisesti todella hyvä leipomo. Eli odotan innolla ja huomenna on sitten toiseksi viimeinen päivä. Takaisin Ranskan puolella ollaan. Mikä tarkoittaa sitä, että asioista tulee halvempia. Jee! Täällä Sveitsissä on joutunut kaupassa enää ole kunnon ostaa kaikista halvimmat jutut, koska asiat maksaa aina vähintäänkin pari euroa enemmän kuin mitä aikaisemmin, mutta nyt ollaan jälleen Ranskan puolella. Ja maisematkin on sen mukaiset. Vähän pilvistä, mutta Oh, du kan næsten sige det bare den. me saavuttiin just tämmöiseen pikkukylään taas. Ja nyt olisi tarkoitus löytää loput tyypit meidän porukasta. Meillä on täällä syntynyt semmoinen 10 hengen porukka, kaikenlaisia vaeltajia. Siinä on mun lisäksi 3 yksinvaeltajaa ja sitten
muut on joko 2 tai 3 tullut tänne ja siinä on 5 tanskalaista, 2 amerikkalaista, 2 saksalaista ja mä. Ja niiden kanssa me ollaan nyt suunniteltu tää loppureitti niin, että mennään porukalla. Ei tietenkään kävellä koko matkaa sillä 10 hengen porukalla jonossa, vaan aina matkan varrella nähdään toisiamme. Saatetaan välillä kulkea jonkun kanssa samaa matkaa ja jutella siinä samalla, tutustua ja sitten taukopaikoilla nähdään ja sitten illalla aina nähdään kanssa. Mä en olisi tosiaankaan odottanut, että täällä reitillä tutustuisin näin paljon ihmisiin. Mä kyllä ajattelin, että täällä varmasti tutustuu, kun mä oon yksin, mutta mä tulin tänne yksin, lähden täältä 9 kaverin kanssa. Täällä on huomisen lounaan teko menossa. Tää on jo 3. voileipä. Nyt ollaan täällä kaupalla ja odotetaan, että loput porukasta tulee. On tehnyt ostoksensa ja sitten mennään leipomoon hakemaan leipää ja sitten mennään sinne leiripaikalle. Mä ostin vähän kalaa ja snackseja huomista varten ja vähän juotavaa illaksi tuolta kaupasta. Mutta ei paljon tarvinnut, mä oon aika hyvin pärjännyt niillä ruuilla, mitä mulla oli alun perinkin mukana. Eli toisin sanottuna mä oon kantanut joitakin ruokia tässä jo yli 100 kilsaa, mutta Men det tror jag inte. Nej, men... cheers! Cheers! Eli täällä on nyt opittu mestari kokilta lounaan tekemisstrategia ja nyt on huomisen lounas valmiina. Hyvää huomenta. Viimeinen päivä edessä. Nyt me lähdettiin täältä leirintäalueelta muutaman tyypin kanssa ja loput tulee perästä. Me ollaan menossa tonne leipomoon aamukahville. Siellä näkyy Mont Blanc. Meidän suunnitelmat vähän muuttu, koska tänään sataa ja ukkostaa koko yön. Ja meidän piti olla semmosella kivalla järvellä yötä, mutta sitten me päätettiin tossa, että vedetään tää reitti nyt loppuun vaan tänään. Kävellään nyt tää reitti loppuun. Tässä on pari eri vaihtoehtoa. Helpompi tai vaikeampi. Mä ehkä valitsen sen helpomman. Mä veikkaisin, koska täällä tulee olemaan sateista iltapäivästä lähtien. Ja se helpompikin jo tulee olemaan noin 22 kilsaa pitkä reitti. Ja päädytään tänään sitten Le Houchiin takaisin, mistä mä tän reitin aloitinkin noin viikko sitten tai vähän yli. But I think he's gonna try to live with me in the fall. Mä oon nyt kulkenut tässä yksin muutaman tunnin. Mä oon itse asiassa edellä noita muita meidän porukasta, koska ne meni semmoista
korkeampaa reittiä, mikä kestää vähän kauemmin. Mä tulin tätä vähän matalampaa reittiä, mutta mä oon nyt tehnyt vaikean päätöksen tässä, että koska sää näyttää tältä ja ukkosta on luvattu noin 1,5 tunnin päästä, voi olla jopa aikaisemmin, ei sitä ikin tiedä, niin tässä on vielä useampia vuoren huippuja ylitettävänä sun muuta. Ja se sää ei mitenkään tuu paraneen tämän päivän aikana. Mä oon nyt tehnyt päätöksen laskeutua Chamonixin tästä näin. Eli jättää tämän reitin kesken nyt tältä päivältä. Mutta mulla on vielä päiviä reissusta jäljellä. Niin sitten vaan kun sää paranee todennäköisesti ylihuomenna, niin mä tuun vielä kävelemään tän osion. Mä luulen, että toi muu porukka menee tän reitin säässä kuin säässä, koska osan niistä pitää lähteä huomenna, niin mulla taas on mahdollisuus vielä kävellä. Se on toisaalta sitten kysymys, että onko tää Tour du Mont Blanc, jos mä vietän sadepäiviä välissä tuolla sateensuojassa ja sitten tuun takaisin, kun on hyvä keli, vai täytyisikö se vetää yhdellä kertaa, mutta se on jokaisen oma reissu ja mun reissu on nyt tämmönen. Kävelen nyt, tästä on noin 5 kilsaa tätä tietä tonne alas. Hyvää huomenta. Aurinko paistaa jälleen. Nyt on 2 päivää myöhemmin. Eilen satoi koko päivän ja me oltiin täällä leirintäalueella yötä. Vielä noin puolet meidän matkan varrella kertyneestä porukasta oli täällä. Puolet oli lähtenyt, niin hengailtiin vaan täällä kaupungissa, Chamonixissa. Mutta nyt on ihana sää ja mä aion mennä kävelemään lopun siitä reitistä, mitä mulle jäi kesken silloin. Mä aion mennä telttailemaan tonne vuorille. Meitä on täällä vielä mä ja Lasse. Saksalainen pariskunta meni itse asiassa toiselle puolelle tätä vuoristoa sinne, mihin ne ei ollut vielä mennyt silloin tuon Tour du Mont Blancin reitillä. Mutta ne lähtee tänään sitten poispäin junalla Saksaan. Nyt olisi tarkoitus kävellä takaisin tonne vuorten päälle ja siellä järven rannassa telttailla. I only brought like accidentally almost empty one. Oh. And then I ran out. Now you have loads. The map. They just like went with it and still did it. They don't even run, they just... Yeah. Oh, what? They just lift off. Ylhäällä ollaan 2000 metrissä. Me ollaan yhteensä nyt noustu 1000 metriä tässä viimeisen parin tunnin aikana.
Mä hukkasin mun vesipullon matkan varrella jonnekin. Niin oli vähän kuivakka nousu, mutta kohta saadaan vettä tosta noin. Oli aika rankka, koska täällä oli ihan suht kuuma, mutta nyt kun päästiin tänne ylös, niin täällä onkin aika viileä. Jopa vähän pilvistä. Mutta hyvä fiilis. Michael is cooking. Yes. Col du Brevent, 2368 metriä korkealla ollaan nyt. Siellä näkyy Mont Blanc hienosti. Ja tuolla näkyy se järvi, missä me otetaan leiriytyä tänään. Me ollaan tultu tänne Breventtiin. Täällä on tommonen hiihtohissiasema. Jotkut on tullut tänne hissillä, mutta me ollaan kävelty. Tää on jossain 2500 metriä korkeudessa tää Brevent ja me lähdettiin 1000 metrin, eli siis 1500 metriä nousumetrejä, mutta kilsoja varmaan, en mä tiedä, 15 ehkä on kävelty nyt tähän mennessä. Lähtee vähän jalkaa painaa. Täällä rupeaa olemaan aika kylmä, joku 12 astetta, mutta tää tuntuu kyllä vähemmältä, vähemmän kuin 10. Luulen, että tulee aika kylmä yö. Olemme saapuneet Lac Breventille. Ihana, sininen, kirkas järvi, johon me aletaan mennä kohta uimaan. Ai niin, ei saisi mennä uimaan täällä, mutta ollaan niin innoissa, että me saatetaan ehkä mennä.
Älkää kertoko kellekään. Tää on pitänyt siis varata tää telttapaikka etukäteen netistä, mutta se on ilmanen. Tänne nimittäin saa telttailla maksimissaan muistaakseni 25 telttaa. Niin mä oon varannut tämän paikan, mutta Lasse ei ole varannut tätä, niin täytyy toivoa, että ei tuu noita Lasse hasn't reserved. Niin täytyy katsoa, että tuleeko tänne niitä vartijoita vai ei, mutta täällä ei ole tällä hetkellä ketään, joten mä en todellakaan usko, että tänne tulee 25 telttaa. Niin eiköhän se ole ihan fine. Mutta joo, tää on aika mahtava paikka. Tää oli ihan uskomaton tää kävely tänne. Ja kuulemma tänään ollaan kävelty 14,5 kilsaa ja nousumetrejä on tullut 1600 vähän päälle. Eli aika ylöspäin menopainotteinen päivä. Huomenna olisi sitten tarkoitus laskeutua alas takas sinne Lehushiin, mistä tää reitti lähti. Yeah, they're setting up on the other side. Yeah. But it's not that bad. I mean, I haven't seen myself in the mirror for a week. Yeah. I don't think it's that bad. Ilmeisesti pelkkä kävely ei ole tarpeeksi. Täytyy tehdä jotain myös yläkropalla. Hyvää huomenta. Nyt ollaan lähdössä täältä Lac Breventistä. Ajateltiinkin mennä siellä telttailijat. Bye! Ajateltiinkin mennä semmoista pikkusen pidempää reittiä, eli ei nyt sitä varsinaista Tour du Mont Blanc reittiä, vaan semmoista, mikä menee vuoren huipulle, koska täällä on aivan uskomaton sää tänään. Nukuin ihan ok. Vähän ehkä oli kylmä jaloista ja sitten myöskin mun polvi ja lonkka oli tosi kipeät tossa yön aikana, niin sen takia tuli heräiltyä aika paljon, mutta en tiedä miksi, kun tässä on ollut näitä lepopäiviä. Mutta ehkä siksi, että mä en venytellyt eilen. Yeah, we go up there, yeah. Down here. So like you go down and we pass that by the highway. There's a bridge. What was my first climb? Oh, this one. I can see the finish line from here. Aiguille les Souches, 2200 metriä korkea vuori. Ja täältä on matka vain alaspäin, mutta nyt on tullut aika. Tämä on nimeltään Trail Shot. Tässä on pikakahvia. Ja tämä on siis jonkun Uudessa-Seelannissa haikanneen ihmisen tapa juoda kahvia matkalla. Mutta eli tästä tosiaankin niin otetaan vähän kahvia tohon, pikakahvia ja sit vaan. Aika hyvä. Very nice. Well done. It was good actually. I like the trail shot. I don't believe you. I'm gonna do it on my hikes from now on. The trail shot. Me lähdetään nyt alas täältä vuorelta. Tästä on vielä parisen tuntia kävelyä alaspäin ja sitten tää reitti on ohi. Sitten ollaan takas siellä portilla, missä mä aloitin.
Viimeiset metrit käynnissä. Portti häämöttää. Jee! Valmis! Täällä ollaan takaisin Lahushissa. Sama paikka, mistä lähdin. Yllättävän helppo, sanoisin. Terveisiä videon editointitöistä täältä marraskuisesta Espoosta. Mä huomasin, että mä olin unohtanut kuvata tähän tuolla paikan päällä loppuhöpinät, niin mä ajattelin nytten sanoa vielä pari sanaa tässä välissä. Tuosta reissusta on nyt muutama kuukausi ja tälleen jälkikäteen ajateltuna mulla on jäänyt siitä todella lämpimät muistot. Pääasiassa sen takia, että mä tapasin siellä niin mukavia ihmisiä, joiden kanssa mä pidän edelleen vähän yhteyttä. Ja mä ehdottomasti suosittelen tätä reittiä tällainen telttailemalla. Ja tää Tour du Mont Blanc on aika haastava fyysisesti, että siinä oli monia kohtia, missä mentiin tosi äärirajoille sillä jaksamisen kanssa ja mulla oli aika painava rinkka. Niin mä kyllä suosittelen miettimään jokaisen tavaran, mitä siellä kantaa, koska ne on tosi rankkoja ne nousut ja laskut siinä reitillä. Mutta tää sopii kyllä ihan kaiken kuntoisille. Et sit esimerkiksi jos haluaa vähän helpomman tehdä siitä itselleen, niin voi varata niitä majapaikkoja. Mutta siinä on sitten toisaalta se, että niitä pitää varata aika paljon etukäteen. Että tässä mun telttailutyylissä oli tosi kivaa se, että mä pystyin menemään ilman mitään suunnitelmaa sinne ja varaamaan paikan leirintäalueelta silleen vaan saapumalla paikalle. Tää reissu oli ihan uskomaton. Maisemat oli koko ajan tosi upeat ja mulla oli tosi hauskaa. Toivottavasti sullakin, kun katsoit tätä videoa. Kiitos kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Moikka!